meitä murripiiriläisiä kysyttiin nyt sitten taas muistelemaan menneitä aikoja, ja koska nyt on tällainen talvipyry, niin talvi on semmoinen sopiva muisteluaihe. Kun meistä tuntuu, että talvet oli ennen erilaisia ja me oltiin aika lailla erilaisia kanssa ja jollakin tavalla melkein niin kuin vähän parempia kestämään tämmöistä kunnon talvea. Et ei näistä nykyajan ihmisistä ole oikein tähän talveeläjäksi. Kun ne tottuu autoissa kulkemaan ja istumaan ostoskeskuksissa ja sitten ne palelee, kun ne kävelee tuolla ulkona. Niin jos me nyt sitten tässä muisteltaisiin vähän, mimmos täällä oli ennen meidän talvi Ahlasissa. Joo, se oli niin pientä se harrastus. Koulun jälkeen matka oli vähän yli kilometri maantieltä, eikä yhtään koskaan ollut minkään moista auraa. Siellä mahaa myöden mentiin ja kömpittiin siellä pitkin myllykujaa. Ja kyllä oli niin märkänä kaikki vaatteet ja kyllä oli kaikki voimat mennyt, kun tuli koulusta. Ei enää ollut mitään harrastushommia sen jälkeen. Ei jaksanut enää. Kun se koulureissu oli 5 kilometriä, niin jaa. Että tämmöiset on jäänyt mieleen ja muistaa aina, kun kulkee sitä tietä. Nyt teki vaikka kaikki on eri lailla, niin muistaa vielä ne kamalat talvet, kauheat kinokset. Ja oli varmaan toisella luokalla kansakoulusko. Mullakin oli se 5 kilometriä matkaa Pohjanjoen kouluun, niin tuo mulla ei ollut sinä talven kenkiä lainkaan. Et tuo, mä laitoin vaan 3 villasukat päälle tysteen ja niihin päällimmäisiin äiti neulo semmoista niin kuin paksua sarkaa niin kuin pohjiksi sinne, ja niillä sit kulki niin kauan kun tuli suojakelit, mut sit rupes kastuu jalat, niin tuo sit jostakin, mut mä en muista mistä, niin sai puukenkät, puupohjaiset kenkät, ja ne oli sit vielä semmoset, muista hyvin, että ne oli niin kuin lakattu ne, se puupohja, ja tuo siellä alla se oli vielä niin kuin sahattu sillä lailla poikki se, että se vähän niin, myötäili sit siinä kun käveli, mutta sitten kun tuli suojailma, niin kuin tuli, niin sitten sinne otti kiinni lumi ja kauheat tilsat sitten siellä puupohjaa alla vielä, että tuo täytyy aina käydä tien vieressä potkimassa päin kiveen, tilsa pois, että pääsi paremmin kävelee. Se oli kyllä se vaivalloista se matkanteko. Se oli vähän ridanloista. Joo. Meilläkään ollut suksia lainkaan. Meillä oli vaan potkukelkka. Ja se oli jonkun semmoisen maalaismiehen tekemä se potkukelkka, että sekin oli aika lailla raskas. Ja se oli ainoa, mikä meillä sitten oli apuna, kun me kouluunkin lähdettiin. Ja yleensä sieltä kilometrin päästä. Kävittekö mitään tämmöisiä niin kuin huvikelkkailuja joella? Ei. Aha. Ei puhuttu mitään huvista, kun mentiin vaan. Niin, ja joella oli, kun siinä oli ne kosket, niin ei siinä ollut mitään jäätäkään. Siinä kosket oli niin. Eikä harrastettu luistelua. Ei, mitä sitä olisi harrastettu, kun ne luistimiakaan kellään ollut. Jaa. Ei ollut aurattu tätä Merikarvia ja Ahlasten välistä rantatietä ikänä. Mutta olisiko ollut vuonna 50, oli sitten niin kauhea lumitalvi kansia. Ja tuo, siinä ei ollut kuin hevosenreen jäljet ja hevosen. Mutta sitten Merikarvialta tuli semmoinen iso kuorma-auto, missä oli aura edes. Ja se lykkäsi sitten menemään tänne Ahlasiin saakka Merikarvialta. Se tie auki, että postiauto rupesi kulkee sitten pääsi. Mutta kyllä siinä oli siinä tien varressa, kun se vaan yhden kerran meni. Oli niin soukka se tie. Ja kauheet, varmaan oli 1,5 metriä korkeat lumivallit molemmin puolin. Se oli kyllä semmoista, niin kuin sanotaan, että kun siinä potkukelkalla meni, vauhti oli komia ja se oli niin kuin sanotaan, että skujuubis olisi mennyt, kun mentiin sitä. Kirkonmäellä asuttiin tuossa, niin sitten joskus isompana, mutta ei ihan pienenä, niin saattoi olla niin kovat semmoiset jääkelit, että tuolta ylhäältä laskettiin ja meni ihan rantaan asti. Mutta se oli jo vähän semmoista riskaapeliä, kelkalla, että jos sattui olemaan tuo vähän kive, kato, niin tulta löi ja moni rikko kelkkas sitten sillä aikaa. Mutta siihen aikaan, kun mä kansakouluun kävin, kun mä olin aika nuorena aljoen, niin
Silloin oli kauheasti lunta. Mutta Liisi Siimes, joka oli suurin rakkauteni opettaja Liisi Siimes, niin hänen kanssa kuljettiin aina käsikoukkuu sitten tuossa tiellä. Me saatettiin hänen tuolta alakoulusta sitten tuohon hänen asuntoonsa. Ja hän oli semmoinen sitten, että pitkä hame oli ihan maahan asti. Ja sitten kummallakin puolella meiltä oli joku toinen flikka ja niin me rakastimme Liisi Siimestä. Hän oli jostakin ulkomailta kotosi muka Forssasta. Tästä ainakin muisti tämän Linkru-jutun, joka täällä oli aika suosittu talvella. Ja mä en ole missään muualla kuullut, että semmoista olisi niin yleisesti ollut. Ei meillä päin ainakaan. Kyllä täällä oli. Ja se on sit vielä Ahlasten murteille, varsinkin tuolta Pohjanjoelta päin, jo tämä nimitys Linkru. Joo, et sen... esimerkiksi alakyläläiset, niin ei, nämä miehet, kun mä juttelin, se on se jää... et, niin ei ne tuntenut tätä Linkru-sanaa. Se on napakelkka. Joo, niin on, mutta kyllä mä muistan, kun semmoinen sitten tuohon iso... alori, se tehtiin usein, kun siihen tuli vielä semmoinen viiki. Joo. Isot pojat teki sitten semmoisen Linkrun ja tuo Haminaholmasta hajettiin sitten oikein semmoinen pitkä koivuriuku. Joo. Ja tuo kauhia vauhti saatiin sillä ja isot miehet tuli sitten pyörittää sitä. Ja siinä, missä käveltiin, kun ne pyöritti, niin oli liukas, niin tuo kaikki ne miehet laitto broddiin jalkaa ja kyllä oli kauhea vauhti. Ja mä muistan, kun sitten tuli sopiva kohta, kun oltiin liki rantaa sillain, niin kun päästiin itsesi pois sieltä kelkasta sopivassa kohtaa, niin kyllä sitä jäätä pitkin meni liuku pitkän matkaa, melkein rantaa saakka. Ja mä muistan, kun oli oikein tuommoinen taaja tuo rimpivassa, niin kyllä oli hieno mennä sinne, kun rimmet krähisi vaan, kun mentiin, kun päästiin irti siitä. Mutta vähän rohkeutta vaati, ja vähän katsoa paikkaa, että missä kohtaa, ettei ollut kiviä sillä lailla sitten taas, että olisi mennyt päin kiveen, niin se olisi ollut henki pois. Siellä on nyt muuten Putajan rannassa napakelkka. Kuka se sinun tehnyt? No, nämä kyläyhdistyksen miehet on laittanut sinne, että siellä on sitten tilaisuus laskea tiistai-iltan mennä Linkruun kokeilemaan. Laskiainen, se oli suuri tapahtuma ainakin täällä ja voi olla tietysti muuallakin päin Suomeen. Mutta... oli niitä trulleja. Niin, ne oli noin... ajoi tuossa kylän raitil takaa ihmisiä, viattomia ihmisparkoja ajettiin takaa piiskojen kanssa. Sekä nuoria että vanhoja ja niin paljon ne trullit tuolla, kun ne lähti tuosta Lehtosen kaupan luona, siellä niin kuin kyttäili. Että Lehtosen kaupan omistajan rouvakin oli oikein kiukkunen, kun ne esti niin kuin ihmisten kauppaa tulo, kun ihmiset pelkäs niitä. Ja sitten muutenkin tietysti, kun kakarat siinä juoksi. Mutta niin. Se oli sellainen talven kohokohta, nämä trullit ja laskiainen. Karhuseutu ry on maaseudun kehittämisyhdistys ja meidän kautta myönnetään rahoitusta kylien kehittämiseen. Tänä keväänä on lähtenyt ihan uusi juttu käyntiin, eli myönnetään rahoitusta tällaisten pienten polkuja ja niihin liittyvien rakennelmien rakentamiseen. Että voidaan lähteä rakentamaan tosiaan sitä polkua, siihen liittyvää viitotusta. Sitten myöskin tehdään esimerkiksi laavu, tulipaikka, erilaisia esteratoja, jos on koiriin liittyvä polku ja niin poispäin. Ja tosiaan polkujen ideat lähtee suoraan kyliltä, eli kylien erilaiset rekisteröidyt yhdistykset voivat olla hakijana tässä hankkeessa. Ja se riippuu ihan sit siitä kylän tarpeesta, että minkälainen polku halutaan rakentaa. Että tosiaan Karhuseudun alueella on järjestetty erilaisia kyläiltoja ja myöskin kyläsuunnitelmissa niin on monissa tullut esille se, että olisi tarvetta tällaisille ulkoilupoluille. Että ei tosiaan tarvitsisi lähteä sieltä kotoa niin, että hyppää ensin autoon ja sitten lähtee jonnekin polulle liikkumaan, vaan se, että se tapahtuisi ihan kylän lähiympäristöstä. Ja toki on olemassa paljon erilaisia metsäautoteitä ja muita, mutta niitä ei ole merkitty, niin siinä on aina semmoinen pieni kynnys sit lähteä sinne poluille samoilemaan, että sen takia on hienoa, että jos saadaan tämmöisiä polkuja, mihin laitetaan viitotukset ja opastaulut ja sitten tosiaan taukopaikkoja.
Eli nämä polut voi olla hyvinkin erityyppisiä. Tämä ulkoilupolku on yksi vaihtoehto, mutta sitten voi olla ihan esimerkiksi kylän kulttuuripolku, joka kulkee siellä kylän raitilla ja siinä esitellään esimerkiksi opastaululla sen kylän rakennusperimää ja muuta vastaavaa. Eli mielikuvitus on vaan rajana siinä, että minkälainen polku minnekin kylälle rakennetaan. Ja niin kuin sanoin, niin tosiaan hakijana voi olla rekisteröity yhdistys ja haku pitää tapahtua 16.3. mennessä. Eli tämä vähän poikkeaa näistä muista hankkeista, mihin pystyy hakemaan ympäri vuoden, mutta tämä on nyt tämmöinen kertaluontainen juttu. Ja se johtuu siitä, että tässä hankkeessa tai näissä pienissä polkuhankkeissa niin karhuseudut on saatavissa erityisesti apua sen hankkeen hallinnoinnissa. Eli nämä raportoinnit ja muut tapahtuu pääasiassa karhuseudun toimesta. Eli tämä hakeva yhdistys voi olla hyvin ihan ensikertalainen ja tosiaan välttämättä omaa rahoitustakaan ei tarvita niin paljon, että siinä voi omaa rahaosuuttani korvata talkoilla. Ja niinhän näissä poluissa yleensä on, että suurin osa siitä polun rakentamisesta niin on nimenomaan sitä talkoitten tekemistä ja sitten tarvitaan vähän sen materiaaleja. Ja ennen kaikkea sitä intoa ja tahtotilaa siihen, että saadaan maanomistajiltakin lupa, että voidaan tämmöinen polku sinne maille rakentaa. Ja multa on tosiaan saatavissa lisätietoja sitten tässä asiassa ja myös löytyy tuolta meidän nettisivuiltamme eli www.karhuseutu.fi-sivuilta, niin löytyy yhteystiedot ja lisätietoja tästä polkuhankkeesta. Eli odottelen tosiaan kovastikin hakemuksia eri puolilta karhuseudun aluetta. No minun aikaan sitten jo monet kulki tuolta syrjäkulmilta, kulki suksilla koulumatkan. Ja mä muistan, että meidän pappa teki aina itse meidän joululahjaksi sukset. Ja sitten asiaa kuului sitten vielä tämä suksien paahto pihalla, että tehtiin nuotio ja tervattiin ja paahdettiin sukset ja väännettiin, että niihin tuli tämä ylösnouseva kärki. Se oli sellainen operaatio ja mä muistan aina sen tuoksun talviehtoon päivänä. Illa niin kuin hämärtyessä tuli tämä tervahaju ja tämä operaatio. Ja sitten saatiin sukset, missä oli troffut, jotka ei meinannut pysyä kengissä. Ja myöhemmin tuli sitten nämä siteet. Ja monot oli huonot ja siteet oli huonot. Mutta kyllä vaan hiihdettiin. Jalkoja paleli, reisiä paleli, sormia paleli. Niin, eihän silloin ollut esimerkiksi housuja. Pitkiä housuja ei ollut tytöillä. Semmoinenkin aika kuin sota-aika, niin ei mulla ollut ikään pitkiä housuja. Ei silloin ollut. Kato, mistä niitä olisi saanut. Mulla oli pitkät housut, mutta ei oikein kertoa. Joo, sä olitkin niin, joo. Oli kai mulla pitkät housut. Teikö sä ne itse? No ei sunkaan, kun jollain ollut pitkiä housuja. Mutta kun meidän äiti huusi huutokaupasta, jonkun papin huutokaupasta, papin vanhat housut, se vietti housut. Ja mä panin ne jalkaan, niin kun mä menin tukkisoviin. Juu, ja tuonne kaikki ihmetteli sitä. Sitten koitettiin, kuka menee nopeammin veneestä sit sinne veteen. Ja mä menin niiden papin housuun kanssa, niin se vietti housut. Ja ne oli mun pitkät housut, mutta kellään muille ei ollut. Eihän niitä no, oliko siihen... ne talvellakin sitten? Oli kai. Eihän niitä siihen aikaan se oli. Joo. Ja tuo kansakouluaika sitten, niin ainoa, mitä minäkin muista kansakoulusta ajattelin, ja mistä opinteista, mitä mä olen, no en mä nyt paljon ole käynytkään, mutta sen verran, niin se on nyt se ensimmäinen ja toinen kansakoulu, ne alakoulut. Se mä muistan kaikki runotkin ulkoa, että kop, kop, kopisee ja kaikki mitä siinä, overa ottaa, pikensin siellä nyökkäilee, käärre pallo, paiskailee, taasen katoaa, joulu, pukki matkalla, nurin oli nutti, suuret saappaat, ellassa, parta pitkä, huurteessa, lasten vanha tuttu. Niin katoa, nämä, mikä siinä on, siitä, mistä tykkää, niin sen muistaa. Ulkona on reilu aina, niittää taikka luistaa. Juu! Suoja säällä reilu laatii lumilinnaa mahtavaa, sitä suuri lumiukko yöllä vartioida saa. Hieno runo! Ai niin, sitten ja tämä odotettiin suojasäätä, että voitiin tehdä lumiukkoja ja lumilinnaa niin ja lumisotaa joo. Käydä. Tässä tapauksessa huomaa kyllä hyvin, että mä olen vähän eri vuosisadalta kuin nämä nuoret. Samoin. Juu. Poikien kanssa tehtiin iso kasa, lumikasa. Ja sitä sanottiin pullomäeksi, eli tyhjä viinapullo ja tehtiin sille viinapullolle rata ja tunneleita
ja semmoisia liukumäkiä sille viinapullolle. Ja se saattoi olla hyvin korkeakin mäki, mistä se viinapullo tuli, ja se meni monien mutkien kautta ja tunnelien kautta, ja sitten tuli alas, ja se oli aika kiva leikki. En ole kuullut. Joo, se oli varmaan itse keksitty ehkä sitten, että... Sä oot tehnyt ihan omat ladut tänne Lyttylään. No joo. Mulla on tässä tämmönen lyhyt latu vaan tällä tänä talvena ollut, mutta mulla välistä ei olisi ollut pidempiäkin. Kylällä ei enää tehdä ajettuja latuja. Niin, ei ole näkynyt paljon. Ei ole popottajakaan näkynyt latuja. Ei ole paljon laskettelijoitakaan enää. No ei, että juuri. No mitäs se entisaikoina oli latuja pitkin poiki? No kyllä, kyllä se on jopa ketuiseen hiisettiin aina. Mentiinko tietä myöten vai oikaistiinko pitkin mettiä? No pitkin mettiä ja pelloilla oikaistiin, mutta silloin pystyi vähän tielläkin hiihtämään, kun oli lumiset tiet vielä silloin. Käytiinko kaupungissa hiihtäen? No en mä tiedä, potkukelkalla mä olen jokkeen määrä käynyt, mutta en mä muista, että mä hiihtäin. Mutta niin kuin mä taas joskus kerroin, että kouluaikana Ruosniemeäkin mentiin hiihtäen kilpailuihin. Liki 20 kilometriä yhteen suuntaan. Se oli alkulämmittely ja sitten hiihdettiin. No joo, se oli kyllä. Joo, kyllä se. Sitten täällä tehtiin tuo hiihtoretkiä. Ahlasissa käytiin väliin ja joskus oli tuolla Yyterisannoillakin laskettelemassa. Tässä lähipiirissä sitten tietysti kaikki mehet koluttiin. Eli tästä mentiin ton juovan yli sitten Vihlavan puolelle sieltä Yyteriin? Joo, siitä voi silloin. Vielä ei siihen mitään ollut tuo avonaisia väyliä. Sen takia sinua lähdin tapaamaan, kun on ilmestynyt nyt viimeinen osa tästä Lyttylän sarjasta, joka on aikuisuuden kynnyksellä osa. Ja tässä nimenomaan käsitellään näitä nuoruuden ja aikuisuuden kynnyksellä olevia asioita, jossa on liikkumista ja elämänmenoa siihen aikaan. Näin. Ja miten silloin pojat röyhisteli rintaansa kylillä, tänä päivänä autoilla, silloin entisaikoina hevosilla. Näin. Taikka sitten hyvillä hiihtovälineillä. Joo. Ja tämä on nyt vihdoin ja viimein valmistunut. Kaikki kolme osaa on valmiina. Ja sillä tavalla se on historiallinen, että Lyttylässä koko väkimäärä on niinkin pieni kuin jotain alta 500. Ja tähän on haastateltu koko tähän pakettiin 28 ihmistä. Ja se on aika suuri otos tämmöiseen kylähistorian tekemiseen. Jaha. Ja tämä on nyt nimenomaan tehty muistitiedon keräämiseksi talteen. Tämä ei ole mitkään totuusdokumentti, vaan jokainen ihminen on muistanut omalla kohdallaan olevia tärkeitä asioita elämän kynnyksellä. Ja haastateltuja on sinä niin kuin monet muutkin. Ja kiitokset sinulle siitä, että olet ollut mukana näissä haastatteluissa. Silloin tuli jo sulhanenkin kohta mun perässäni, kun mä olin rippikoulussa päässyt. Aaltosen veljo kävi jo heti tulemaan sitten. Kyllä se tää sitten rupesi joskus aina kulkemaan silloin tällöin ja oli tuolla klasi takan sitten koputtamassa. Ja juu, ja joskus mä päästin hänen sisällekin sitten ja semmoista se oli sitten siihen aikaan. Joo, kyllä mä muistan, mutta en mä viitti niistä kertoa. Tää on semmosia juttuja. Silloin oli enimmäksi semmosia, että oli niin hirmuiset myrskyt ja tuiskut, että sitä
sitä tuli niin suuria kinoksia. Joka täälläkin on paljon semmoisia jyrkkiä kalliorinteitä. Niin monta kertaa ne tuiskas ihan loivaksi. Ja se oli usein niin kovaa se hanki, että se kesti ihan hyvin, että ei siihen uvonnut. Onko pellolla, jos muistat niin kun lumen määrää noin niin kun senttimetrimääränä tai metrimääränä, niin onko mennyt yli metrin lunta tuolla pellon päällä koskaan? No en mä ole varma siitä kyllä, että niin kuin sanoin, niin sitä tuiskulunta oli, sitä saattoi olla sitten vaikka kuinka monta metriä vaavaa, mutta en mä siitä ole varma, että olisiko yli metri juuri tasaisella normaali pelto aukeilla ollut. Mutta entisaikoina oli myöskin hankikantoja. Niin hankikantoja oli niin kovia, että kun mulla on ollut hevonen, niin ajoi hankikantoja, vaikka se kesti hevosen. Se hanki. Se on jo aika kova. Joo, ei painu hevonen yhtään siihen. Onko sulla lapsuusmuistoina sellaisia, että olet kelkan kanssa mennyt hankikantoon kovalla vauhdilla? Joo, kyllä. Joo, ja tehtiin semmosia vippereitä, pahvissa leikattiin semmonen, kun tuo tuuli kuljetti pitkin hankeen sitten. Joo, kyllä sitä oli usein semmosia hankeja. Tänä päivänä ei oikein ole? No ei oikein. Ja monta talvea on sillä lailla, ettei olkuun ollut lunta lainkaan. Aivan. Mut mä kertoisin muutama sana tästä Ahlasten hienosta hiihtoladusta, jota ei enää ole olemassa. Paikka on kyllä ja kalliot ja... Mutta latua ei tehdä, koska se on sellainen maasto, että sinne ei pääse latukoneiden kanssa. Ja kukaan nykyajan ihminen ei lähde semmoiseen paikkaan kromppimaan. Niin meillä oli, ja on vieläkin kaksi kuuluisaa kallioa, tai oikeastaan kolme, Hööpäkki, Navettomaa ja Pärkeä. Ja sinne kerännyttiin laskemaan, askittelemaan, ja ne oli niin hurjia mäkiä, että kyllä mä ihmettelen, että siellä ei... Niinku, tapahtunut mitään pahempaa, kun puita oli mäe kummallakin puolella, tämä ladu kummallakin puolella. Nykyisihän ei saa olla, että jos menee vaikka puuta päin. Mut se oli sen ajan hurjaa urheilua, että nyt on sitten taas muuta. Ja 5 kilometrin latu pyöri siellä sitten näiden mäkien kautta. Ja se oli niin vaihteleva se latu, että esimerkiksi mä kun pääsin tuolta koulusta, niin mä lähdin kiertämään sitä latua. Ja se tuli joskus kierrettyä koulun jälkeen jopa 3 kertaa niin kauan, siksi kun tuli pimeetä. Että se oli tietysti jo helmikuuta, kun alkoi olemaan jo vähän valosampaa. Että se meni niin nopeasti, niin kuin tyhjää vaan. Kyllä kai meillä taisi joku globoluistimet ollut, mutta ei. Se oli jo vähän sillain hiukan niin kuin... Tuolla Rantasärkällä sitten kyllä joskus, kun Annikilla oli semmoiset, miksi sen sanotaan, kun kruuvattiin kiinni. Kruuviluistimet, niin niillä joskus sitten vähän koitin, mutta ei. Ne oli vähän sellainen niin sanottuja parempaa ihmisten harrastuksia, että olisi täytynyt ostaa oikein luistimet ja semmoiset. Mutta kyllä meillä taisi olla joku, mutta Erkki, veljeni vähän luisteli, mutta en muista. Ja hän oli varmaan semmoiset itse tehdyt. Joo. Ennen vanhaa pruukattiin semmoisia, että kuihi. Joo, just. Pantiin kiinni semmoiset Ja niin. Sitten vanhaa sahaterää. Just. Mä haluan tässä sanoa sen, että kun nykyään on niin hyvät vaatteet ja materiaalit ja kaikki, niin mikä ihme siinä on, kun on kylmä viima ja talvi, niin ihmiset ei osaa pukea niitä päälleen. Nytkin tänään Porissa niin tämmöiset poikaklopit, niin ne paleli pussipysäkillä. Ne oli melkein hypotermia varas. Mutta sitten taas me... Niin kuin me muistetaan lapsuudessa, niin jouduttiin sukkasillaan käymään kouluun, ja kun ei ollut niin kuin näitä vaatteita. Ja monet joutuivat olemaan talvet. No esimerkiksi mä muistan lapsuudesta, niin että me oltiin talven sisällä, kun ei meillä ollut ulkovaatteita. Niin, me oltaisiin päästy ulos. Ei aika ollut pitkiä alusia. Niin. Et silloin oli pulaa vaatteista, mutta siitä huolimatta oltiin ulkon kaikesta... jäätymisen uhallakin, ja kyllä monta kertaa paleltiin ja varpaat paleltuivat ja sormet, mutta hauskaa oli.